No niin, mikä on ohjelman nimi, missä ollaan ja mihin ollaan matkalla? Ollaan Lahnajärvellä syömässä. Mutta ollaan matkalla Chileen. Ohjelman nimi on Pakko päästä pois. Tervetuloa. Kiitos. Loistavaa palvelua. Eli tosi nopeasti koneesta ulos, aha tossa tiski, tässä meidän paperit. Elitte suoraan, miten hommat menee nopeasti. Niin pääsit ilmaiseksi lisäkustiksi. Säästettiin kuinka paljon? 130. 130 verrattuna nettihintaan. Hirveä kusetus ja netisäätys maksaa tosan tiskiin vai joo ei mitään, ilmaiseksi on. No nyt mennään hakemaan auto kuitenkin. Saavuttiin perille ja tultiin ekalle huoltikselle kuosiutumaan. Maksoi kuinka paljon? 11 tonnia. Rahamiehiä tässä ollaan. Maistetaan 5 tonnin hodari vai mitä tää? Joo. Kalleen hodari mitä ikinä syönyt. Mä osaan syödä tätä edes. Oh. Se pistää suuhun ja sit kuuluu porasta. Oi. On hyvä. Ainoa miinus tuli sinappihanasta ja tuli pelkkää iljettävää lientä. Mutta on hyvä hodari. Eikä oo pieni. No ei oo kyllä koostiin. Kerron, vaikka onkin vähän huono. Mua vähän jännittää tässä niin. Piti kaivaa rahaa nyt tietulleen varten ja mulla on tässä yhdessä muovikuoressa 500 000 pesoa. Ja me ollaan vasta motarin varressa vaan parkkeerattu tästä kävelee tommosia epämääräisiä ihmisiä ohi. En pidä. Mut nyt mulla on tämmöset pikkurahaa, tämmösiä 10 tonneja tässä näin. Pikkurahaa tuohon tietulleen. Näytä sitä koko nippuun monopolirahaa. Uskallaks mä? Joo. Kattokaa tätä. Nyt on. Ihan niinku suoraan pakasta. Suoraan on kuule ulostuneesta. 20 tonnin setelle kauhean pili. Massipäällikkö. On. Lähetään motaria pitkin kohti Valparaisua. Meillä on pieniä ongelmia, kun meillä on tässä autossa maksettu Santiagon tietullit, mutta me ei tiedetä ollaanko me Santiagossa nyt. Ei ole varmaa, että pitääkö maksaa tätä tullia, mikä tässä edessä on. Mutta kohta se näkee. Näin se jono vaan menee nopeammin. Kattokaa kun se jono suorastaan viilettää kun vähän painaa töttöröitä. Vai mitä? Joo. Vauhti on päätä huimaava. Eikä jono seisoo paikalla ja kaikki tööttää. Aivan sikana. Nyt on Hei, hiljasta. jono etenee. Vamos a la playa. Oh, oh. Ollaan suunnilleen tunnin verran ajeltu täällä edestakas. Tää ei ole mikään helppo navigoitava. Niin kuin ei tietysti pitänyt ollakaan. Maineensa on veroinen. On kyllä myös näköalat melkoisen
kuminas. Oi vittu sentään. Ei! Täällä on tie poikki. Tää alkaa mennä naurettavaksi tää touhu. Joka paikka, mistä me luullaan, että me löydetään reitti hotellille, niin tie poikki. Tai jotain muuta. Nyt me ollaan niinku jo tosi lähellä. Mut ei riittävän lähellä. Oho. Pitäisikö pysähtyä pari valottua? No. Aika hankalassa paikassa. No. Tie on poikki sinne. No fuh. Tää varmaan jättää auto johonkin tähän ja kävellä. A little more. I think that. Okay, and then on. So this is for the other. Yeah. You can do it. Okei, nyt. Kaasu. Kerro sit, oliko helppo löytää? Puolitoista tuntia siinä taisi mennä, että löydettiin tää paikka. Mutta niin kuin jossain arvostelussa taisi olla, että $1 million views. Ei se paljon valehtele. Jos siinä näkyy. Että kyllä näkyy. Ja tää huone, niin ei tää nyt ehkä ole ihan mun tyyliin, mutta onhan tää nyt niinku... Ota ihan prome. Siis tää on tosi hieno, mutta ei tää niinku mun tyyliin oo. Kiva oloinen puisto tämä Plaza Victoria. Muuten ei kyllä tää Valparaiso mitenkään vakuuta. Vähän semmonen saastainen ja tylsä oloinen kaupunki, vaikka sit noin kukkulat on hieno. En mä oikein viihdy, mä oon vähän nirkka. Voi puiston tähänkin vai? Voi kyllä. Joo. Kaikki on ollut tosi mukavia ja avuliaiset tosi. Ei siinä mitään. Täällä on joku pienimuotoinen mielenosoitus. Meillä ei ole mitään hajua mikä on aiheena, eikä poliisi ei kaitunut hirveästi kiinnostavainen. Ne vaan chillailee ja ottaa kameraa kuvia, tai olla kännykällä kuvia. Ei tiedä, mennään eteenpäin. Mitä iljettävää ruskeat lientä sä ostit? Ei mitään hajua, mutta joku paikallinen erikoisuus ja herkku. Tai kellupari lihapullan tai jotain. Mä en tiedä mikä tää on. Näyttää todella iljettävältä. Mä en tiedä se onko tää suolasta vai makeeta. Maista. Makeeta. Tosi makeeta. Paistais vähän näitä makaroita pohjalta. No niin, voidaan kaurajyviä. Täällä on tämmösiä. Saatko? Karmeet tavaraa. Kautta 5. Maista se ruskea klöntti tykkää. Tää se on? Se on joku kuivattu hedelmä. Okei. Okay.
Sen mä en tiedä mikä tää on. Enkä oikein välillä tietääkään. Mä syön tän kokonaan. Hyvä. Se on kuivattu nektari. Mitä? Katos vaan. No. Tää on mun mielestä taatelimehu. Tai jotain taatelijääteitä tai jotain semmoista. En mä ihan varmaan. Niin joo. Taatelin jääteen voisi olla. Se sokeri on niin voimakas siinä, ettei siitä oikein maista Tää on ihan liian makeet. Ja toi makukin on semmonen, että just pystyy. Et se 0,5/5 on ihan oikea arvio. Olen samaa mieltä. Joo. Tämä menee jätteisiin. Reilusti korianderi. Piti ollakin. Häh? Piti ollakin. Se on halpamainen temppu saada mut pisteet. Mut se toimii. Tykkään kaikesta missä on korianderi. Jereminttua. Jereminttua. Sairaan lihava niinku hajoaa suuhun. Se on niin mureeta. Onneksi tultiin tämmösen vähän kalliimpaan paikkaan. Alle 20 € silti tämmönen laadukas pihviannos on niinku mun silmissäni aika halpa, mutta paikallisesti se on niinku vähän ehkä kalliimpi paikka. Eli tilanne on se, että ollaan ensimmäistä iltaa täällä eteläamerikkalaisessa kaupungissa, Sipukuilla, humalassa ja pikkasen eksyksissä. Ja meillä on 500,000 paikallista pesoa repussa ja taskuissa. Kyllä tästä kato. Mennään tonne päin. Tänne päin. Nyt lähti kuva. Joo, sitä menee. Nyt ollaan jännän äärellä. Ei sua näy ollenkaan näin pimeä. Kuuluu varmaan. Oi, joku tulee vastaankin. Ei selvästi. Funicular. Oikeesti tää niin... Tää on koko puinen. Tästäks me nyt maksataan 300? Joo. On tää ihan jännä. On tää elämys. Elämys No joo. sinällä. No joo, en mene toista kertaa. Moikka. Perillä ollaan. Me asutaan tuolla 4 kilometrissä. Ja sitten me oltiin syömässä tuolla merenpinnan tasolla. Tää voi näyttää yllättävän hyvin tän tonne päin. Loistavaa. Entäs tänne ylöspäin? No. Tää on nyt tämmöstä vähän omituista. Tässä on ehkä joskus ollut tie tai joki, mutta nyt tässä on vaan portaat molemmin puolin. Me oltais voitu ottaa taksi, mutta me säästettiin. Me säästettiin ja kuntoilutetaan jalkoja. Tai jotain. Ulkoilutetaan jalkoja. Jatketaan matka. Miehiä työssä. Täällä on kadut poikki. Tää on se syy, miksi meillä oli erittäin hankalaa löytää tänne meidän hotellille. Toinen syy... Hotelli on tossa. Toinen syy on se, että ei minkäännäköistä kylttiä missään. Ei edes aulassa. Tai niinku etuovella. Ei missään, ei mitään. Täällä on muuten todella deepia graffitia. Rakkautta ilman rakastamista. Mitä se sellainen on? Mennään tonne. Missä ollaan? Aloitetaan tämmösen helpolla. Jossa me on... Mistä mahtuu olla? No Chile on maa. Valparaiso. No niin.
Kaari herännyt tätä varten niin kuin aikaisemmin. Joo. Uhrautui. Täytyy tehdä. Ei ole vieläkään paistaa aurinko, niin lähdetään helvettiin täältä. Joo. Ole hyvä. Tästä on joku lähtee koko. Onko se hyvä? Ja tekstuuri on vähän jotenkin epämiellyttävä. Tuo kookos maistuu hyvältä, mutta on paljon parempiakin kookospalloja. 3/5. Täytyy hehkuttaa tätä viiniä kuin paikallista täällä. Pyydettiin erikseen, että halutaan paikallista viiniä. Niin. En ajatellut, että ihan näin paikallista tulisi, nimittäin toi osoite, missä tämä viini on. Niin se on semmonen 10 poikkikatu tonne päin. Nyt paljon lähempää ei saa. Niin. No, otas maustisti. No. Nyt meillä tulee lautasta. Okei, maista sä ensin, niin mä maistan sit. Anna mennä. Ota makkara. Ota makkara. Tarjoilijan kautta on. No joku kommentti. Kuinka sä odotat maistavasta tota verimakkaraa? En mä maista sitä. Oikeesti. Tai muutenkin niin kuin, ihan täyttä paskaa tää paikka. Tai tää setti, mitä me otettiin. Ja me ollaan tehty pyhä lupaus. Pyhä. Joo. Mix grill. Ei koskaan enää. Never again. Aina pettymys. Aina. No, me just ollaan tässä tuumaatu menneitä vuosia, missä paikoissa ollaan otettu tämmönen sekoitus paistettua lihaa ja koskaan se ei ollut kuullut positiivinen kokemus. Ei ikinä. Taas oli, että pelkkää lihaa paistettu, ihan ripaus suolaa päällä, mutta Ei mitään Ei kastiketta, mitään. ei mitään niinku. Peruna ja lihaa. 0/5. no ei nolla voi antaa. 1/5 sitten. Liha oli ihan hyvä, mutta kaipais. Kuka pelkkää lihaa syö? En minä. Ei joku syö. Ei. Kohta sä oot verimakkara. Otanko OSP? Onko se valmis? Noin. Tässä on meidän sisällin makkaraa. Aivan annuks. Maksa maistuu aika voimakkaasti. Hyi. Jos sä ajattelet, että se on jotain Haggeksen tyyppistä sisäilmössöä, niin ei loppupeleissä maku ei ole niin paha. Kyllä mä ymmärrän, minkä takia joku on keksinyt tehdä tämmöstä näin. Mä en. Nyt on sun vuoro ottaa oma makkara. Siinä se odottaa ja siihen se jää. Kattokaa nyt tota oikeesti. Kattokaa sitä. Tota mun pitäis syödä. Joku raja nyt oikeesti. Tiedätkö erät jollekin herätti just vesi kielelle, kun sä katsoit tuota makkaraa? Ehkä herähti.
Minä lisää. Mulla ei ikinä noin kova nälkää ollut, että tommoista söisi. Hyvä niin. Pahimmat pelot tämän paikan ruuasta toteutuu. Peruna ja lihaa. Ei mausteita. Ei kastiketta. Se mikä täällä on kiva, niin täällä on näin valosaa. Kello on 9 illalla. Ja lämpötila myöskin. Ei paitakeli. Erittäin mukavaa. Vain Vain proletariaatti ei vaihda pallonpuoliskoa talveksi. Juuri näin. Se on. No niin, siitä. Joo, mä ajattelin, että nyt löytyy paikallinen energiajuoma, mitä aina kiva testata. No ei mitään. Itävallassa tehty. Naurettavaa. Ei tää oo edes hyvää. Ei tää kyllä pahankaan. Ei niin itävaltalaiset osaa tehdä energiajuomia. 3/5 itävaltalainen energiajuoma. 3 kuitenkin. Aluksi vähän semmonen ylivitamiininen maku, mut jälkimaku ihan ok, raikas. Okei. No niin, käännyttiin pois tosta motarilta kohti Andeja. Vielä ei vuoristoa näy, mutta kyllä se tuo jossain pilvien takana taitaa olla. Mennään katsomaan. Nyt on aika upeat maisemat. Tätä tultiin hakee. Ollaan menossa Crater Navidad, eli joulukraaterille. Tää on 2 tunnin kävely ja meillä on sellainen puoli tuntia aikaa. Mä täytyy ottaa vähän nopeampaan tahtiin tämä. Joko väsyttää? Joo. Olisiko sittenkään hyvä päätös? Ei päätöksessä mitään. Tää oli vaan alaspäin, oli mukavampi juosta kuin tasaiselta ja ylöspäin. Kumma juttu. Ylöspäin sanoi mummo lumessa. Yks näin on? Joo. Viimeiset metrit. On se sankari. Missä sautavaimet sitten on? Piti olla sulla. Kyllä.
on tilanne? Me ei löydetä oikein hotellia. Ja me varattiin netistä etukäteen ja me katsottiin, että voi vitsi, että se on tuolla keskellä ei mitään. Mun navigaattori ei näytä, että tänne menisi mitään tietä. Miestiet oli vähän ongelma. Sitten me onneksi löydettiin käytiin ostamassa yksi Sprite tuolta ihan sellaista mini kyläkaupasta, niin siellä oli paikallinen kartta. Niihin oli merkattu semmonen pieni tie, ja missä luki Laguna Blanca. Mä otin siitä kännykällä valokuvan. Ja sitten me verrattiin sitä vähän etäisyyksiä omassa kartassa ja katsottiin, että tämmöisellä kilometrimäärän kohtaa about pitäisi lähteä tuonne pieni hiekkatie joku. Me ollaan nyt kokeillut tästä jokaista pientä hiekkatietä, yrittää lähteä, mutta kaikki portteet ja muuta. Nyt mä luulen, että meillä on oikein. Kohta päästään oman hotellin syleilyyn lepäilemään. Käykö? Käy. No sit, jatketaan. Joo, pistää ovikin. Meillä on puolet tovereita täällä. Eli päivä alkoi vähän huonosti. Me tultiin tosi myöhään tänne näin. Ja sit me yritettiin kusettaa. Joo. 120% lisää hintaa, että antakaa rahaa. Ei annettu, niin saatiin normihinta. Tai 20% lisää, ei 120. Joo, toi oli ihme kusetusjuttu. No, he eivät ollut niin kauan ammattimaisia bisnesihmisiä. Niin, ei se ollut niin. Yritti vähän. Ei se nyt ollut niin pahan tahtoinen kusetus kuitenkin. No, mut sitten illallisen jälkeen tossa leirinuotiolla, siis siellä oli ihan uskomaton meininki. Siellä oli niinku, oli porukkaa Sveitsistä, oli porukkaa Saksasta, tietty paljon chileläisiä. Sitten oli chileläinen vanha ukko, joka oli asunut Amerikassa, sillä oli huikeita tarinoja. Sitten oli suomalaisia. Sitten oli amerikkalainen. Ja no joo, siellä kuului Saksaa, Espanjaa, Englantia. Kaikki puhuttiin jotkut puhuisivat ranskaa keskenään. Niin sit oli argentiinalainen muusikko, jos ei se ollut muusikko, niin sit se oli... En tiedä miten. Ja se oli ihan vieraana kuulemma täällä. Ihan ilmiömäinen, sillä oli kitaran mukaan, siis laulu niinku näin Pavarotti, mut kuitenkin se lauloi ihan sairaan hyvin. Parhaiten mitä mä oon koskaan kuullut missä. Ja hän vaan nuotio veti kitaräsiä. Veti silleen, kaverit toivoivat, että niin, että oli semmonen niin sä oot Argentiinasta, oli semmonen tango, että saisiko sitä, joo, minä menen tästä. Se veti niinku joo. Uskomaton. Ja siis niinku miettimään tunteita semmonen silmät kiinni. Niin, just silleen ihan täysin veti eläyty. Juotin siinä pari toluet leirinuotiolla. Mä sain kyseltyä täältä vanhalta äijältä, chileläiseltä, niin mä ajattelin, että ihan sama, että nyt mä kyselen kaikkia, mitä ne niin voi olla tabuja. Mä kyseltiin maanjäristyksestä ja Pinochetin ajasta ja kaikki. Se vastaili mielellään. Oli kiva. Ja Pinochetin ajasta oli tämmöinen näin, että kenellekään hän ei voi tätä sanoa suoraan, paljastaa, mutta Pinochet oli alkuun niin kuin tosi hyvä äijä ja teki hyviä asioita maalle ja hyviä uudistuksia. Niin. Kai se on sama kuin kehuis Hitlerin valtakauden alkuaikojen uudistuksia. Niin, loppuvuotta vähän sama luokkaa tabu. Sitten se vaan sanoi, että se oli liian kauan vallassa ja sitten kaikki meni perselle. Joo. Mutta mahtava ilta taas, niin kuin tavattiin uusia ihmisiä. No. Globaali ilta. Globaali ilta, todellakin. Niin, ja vielä bonus. Täydellinen tähtitaivas ja linnunrata. Ja vuorten takaa vilkkuu salamat. Siis. Niin. Hyvää paikallista olutta. Mä en tykkää oluesta normaalisti, mutta paikallinen tosta naapurikylästä. Sä oot tämmönen konessööri. Ei ollut oikein hyvä. Oli se hyvä. Kyllä sitä nyt leirinuotilla. Pöytä. Oltiin yöltä tämmöisessä, tää on täällä Laaksossa, Tulivuoren juurella tämmönen maalaistila. Ja nyt mennään kattoo jotain laguunia, mikä kuulostaa vähän oudolta, koska se on varmaan järvi käytännössä.
Mennään kattoo semmoista. Voi olla, että pääsee autolla perille asti, mutta sen näkee sitten, että kuinka paljon joutuu kävelemään. Jätetään auto tähän. Tie on huono. Ei päästä 2 vedolla pidempään. Meillä on ehkä joku 7 kilsaa, en mä tiedä, 5 kilsaa, jotain määrä kilsaa käveltävänä eteenpäin. Mennään etsimään valkoista laguunia, eli Laguna Blanca. Nyt meillä on snack-arvosteluissa, koska tietysti tulivuoren äärellä pitää syödä vähän herkkuja. 4 juuston. Tostaditas. Mini tostaditas. Erittäin pienet paistetut. Erittäin pienet. No. Erittäin maukkaita. Erittäin juustoinen maku. En odottanut, että olisi näin juustoinen maku. No, 4 juustoa. Mas gourmet mix de quesos. Mä annan 4+. Tilanne on niin epätoivoinen, että ei nää perkele lähde pois tästä sukista. Joten, tai lähtis, mutta tähän menisi varmaan puoli tuntia, että mä nypin nää puhtaaksi. Siltikin niistä jää tommosia yksittäisiä piikkeitä. Niin sitten niistä jää tommosia pikkumuruja tonne noin, mitkä on äärimmäisen teräviä myös. Ne myös niin jäi kovia ne piikit, ne myös uppoo sormen sisällä välillä, kun ne tuottaa ottaa ja sitten tästä tulee sukasta lähtee palasin, että mukaan näitä repii. Joten kertakäyttösukat. Sinne meni roskiin. Kertakäyttösukat. Meneekö kengät kanssa? Ei sentään. Ne on vaan likaset. Mikki päällä. No. Shrekki päällä. No. Siinä on tulivuori Jaina. Se purkautui viimeksi 2008. Silloin ne joutui jopa evakuoimaan täältä turisteja. Tuli niin yllättäen. Mut eihän se nyt purkaudu. No ei se nyt just. Vähän tuommoista. No on se sen verran vaaleet, ehkä ne on pilviä. Komeen näköinen vuori kyllä. Kerros vähän, kun meillä on kiire. Meillä on vähän kiire, joo. Me oikastaan tästä kansallispuiston läpi. Sitten on Tulivuoren kansallispuiston läpi. Ja no, kyllä tää oikeesti oikaisee. Ja tää tie nyt on toistaiseksi ollut aika hyvä. Et kai tää on
Voidaan Tämä on ihan hyvä idea. Voidaan olla valossa aika hotellin perillä. Niin, katsellaan Vinkkejä. sitten. Ollaanko? Siellä on tulivuori. Takanamme näkyvä laava on tyyppiä AA. Se on nopeasti jäähtynyttä laavaa. Siksi siitä tulee tuollaista terävää ja erittäin vaikeasti käveltävää. Niinku siitä tulee. Ja tää on ihan oikee havaijien kielestä. Havain kielen sana ja se on virallinen geologinen termi. AA. No, käydään vähän kattoo lähempää. Eli tohon on loppunut laavavirta. Me ollaan menossa yhdellä haikille vielä. Mä olin... Ei tää nyt puolen tunnin haikki. Niin. Mutta aurinko alkaa, no ei vielä ole laskemaan. Mutta meillä on vielä aika paljon matkaa hotellille. Mä olin vähän sitä mieltä, että ei lähettäisi enää. Aina voi lähteä. Voi olla mä väärässä, mä ehditän ihan hyvin hotellille. Mutta nyt on optiona, että Jere joutuu syömään hattunsa. Jos me menee hotellihommat vähän pieleen. Mut käydään vähän katsomassa tuossa joen rantaa ja muodostumaa, mitä on syntynyt vuosituhansia aikana, kun aina uusi tulivuoripurkaus tullut ja uusi kerrostulava. Täällä tuulee. Joo. Mennään tuonne. Herra ajelee täällä. Niin lujaa kuin osaan. Vuokra-auto. Kiire, nälkä. Ei me tänään syödä kuule mitään. Ravintolat on auennut vasta 20 minuuttia sitten illallista varten. Ja meillä on tästä enää 18 kilsaa lähimpää kaupunkiin. Niin Näyttää siltä, että me ehditään hotellille. Nyt on vaan siitä kiinni, että kuinka pitkään hotellin respa auki. ja mistä saadaan ruokaa? Niin. Mä haluun ruokaa. Eli me ollaan tultu nyt suunnilleen 1,5 tuntia aika kovaa kyytiä ja vielä olisi joku suunnilleen toinen mokoma jäljellä tässä näin kaahaamista. Niin jo tietysti päästään perille, mikäli Jere kaahaa meitä kujaan. Mitä nyt? Me ollaan ruuhkas. Äsken painettiin tuolla noin vitulujaa tuolla hiekkatiellä. Nyt me ollaan ruuhkas täällä näin. Täällä on joku biitsi ja kaikki on täällä. Kaikki! Joo, Mä haluun pois täältä. Nyt on kovin turistisesonkin ja me ollaan taas turistikaupungissa. Koitan nyt kaveri. Eikä tietää kun koitan, niin koitan tonne. No niin. Pysähdettiin syömään pizzaa. Ei oo koskaan niin kiire, ettei sitä pizzaa ehtis niillä. Vähän pelättiin, että kuinka on kestää tarjoulu, mutta aika nopeasti se tuli. No, oliks paras avokadopizza, mitä sä oot syönyt ikinä? No oli kyllä tosi hyvä pizza ja se yllätti vähän, koska yleensä ulkomaan saa huonoa pizzaa. Suomessa maailman parhaat. Mut oli kyllä hyvä, mut nyt meillä on oikeesti aika paha kiire, koska Niin. ei tiedä kuinka kauan se on ollut joku hereillä siellä kestauksessa. Niin. Me ollaan vielä pari tuntia, no en mä tiedä. Tunti 1,5. Me laitetaan hanaa nyt puolen tunnin päästä. Niinkö? No pistä hana makua. Täällä on triathlon. Taas yksi syy lisää tähän ruuhkaan.
4 ja täällä meni joku hälytys. Tai siis kuului hälytysääni. Siinä herää siihen, että kyllä soi pillit niin saatanasti tuolla ulkon ja tää just on tämmöstä seutua, että peli sattuu ja tapahtuu maailman voimakkaampia maanjäristyksiä. Taas menee joku hälytysauto. Mä en tiedä mitä tää. Mitään maanjäristystä ei oo tuntunut. Ja se nyt on selvä, että tulivuori ei purkaudu siitä tietää sen tämänkin etukäteen.